go. No niin, tervetuloa taas kerran kaikille Suomen suunnan perinteisen tiistai-lähetyksen pariin. Paikalla tietysti taas Heikki Luoto ja Niko Riekkovaara, ja tällä kertaa me ollaan saatu vieraaksi Jaana Kavonius. Tervetuloa, Jaana. Terve. Esittelenkö itseni? Esittelen vaan itsesi tässä alussa heti, että katsotaan. Joo, eli mä oon 54-vuotias juristi, 7 lapsen äiti eläkkeellä, ja tällä hetkellä oikeusturva-aktivisti ja perustanut täysin oikeusturvakeskus ry-nimisen oikeusturvajärjestön pelastamaan tämän Suomen virkamafialta. Joo, sulla on tosiaan tämä virkamafia-nettisivu, jossa paljastetaan tämmöisiä virkamiesten väärinkäytöksiä ja virkaväärinkäytöksiä ja tällaisia, mutta tänään ei lähdetä siihen suuntaan heti alkuun, vaan tänään lähdetään puhumaan tänään, koska on ollut aika surullinen päivä ja Suomessa on tehty tämmöisiä päätöksiä, että meidät laitetaan maksaan Italian velkoja ja Italiaan pumpataan suomalaista rahaa ja vaikuttaa vähän siitä, että tämä päätös olisi vähän niin kuin jopa perustuslain vastainen, niin kerrotko Jaana vähän siitä, että minkä takia tämä päätös oli perustuslain vastainen? No itse asiassa tämä on monellakin tavalla perustuslain vastainen ja myös EU:n perussopimusten vastainen ihan selvästi vielä. Eli se on muun muassa perustuslain 1, 2 ja 3 pykälän vastainen, 29 pykälän vastainen, 73, 82, 94 pykälän 3 momentin vastainen, 124 pykälän vastainen, 106 ja 107 pykälä mahdollistaa, tai siis velvoittaa, että niitä ei sovelleta ollenkaan niitä, mitä tänään päätettiin. Ja sitten tästä seuraa kaikille, jotka tähän tämmöiseen harkintavallan ylittäneeseen päätökseen tänään osallistui, niin siellä on säädetty perustuslain 118 pykälässä joka iikalle näille 134 virkavastuu, täyskorvausvastuu, että ne itse maksaa henkilökohtaisesti 6,6 miljardia tästä Suomen kansanjohtaisesta vastuusta. Sitten on perussopimuksen 130 ja 125 artiklan vastainen, ja sitten siellä on myös semmoinen asetus 17 pykälä, joka kieltää niin kuin lainanoton unionin nimissä tämmöisiin niin kuin vuosittaisiin menoihin. Ja lyhyesti tiivistettynä siinä EU-sopimuksen rikkomisessahan on kysymys siitä, että EU-lainsäädäntö on semmoinen liikkuva löllykkä, että se mahdollistaa käytännössä ihan mitä vaan, että se on niin kuin laitonta lakia. Eli sitä voidaan tulkita ihan mielimmäärin, se on politiikkaa, se ei ole enää lainsäädäntöä. Tässä on kyseessä lainsäädännön haaksirikko tällä hetkellä, että me ollaan niin kuin tämä Titanic, me suomalaiset, ja me ollaan just tänään törmätty jäävuoreen, ja nyt mä heitän pelastusveneitä niille, ketkä haluaa pelastautua tästä paskasta. Ja siellä on siis säädetty ihan selvästi, että ei voi niin kuin ottaa tämmöistä budjettiin, ei voi ottaa niin kuin tämmöistä lainaa unionin nimissä, mikä sitten olisi niin tämmöinen juokseviin menoihin, niin sitten se on kierretty tämä ihan selvä säännös sillä, että tätä ei, että siellä ihan sanotaan siellä valiokuntamietinnössä, että tätä velkaa, tätä järjettömän suurta velkaa, niin sitä ei vaan kirjoiteta sinne budjettiin. Ja sä voit miettiä, jos joku vaikka elinkeinoharjoittaja pyörittää firmaa, niin sitten sillä olisi jotain niinku salaisia tuloja jossain niinku 750 miljardia, niin sehän joutuisi lusimaan loppujääkseen niinku veropetoksista tai jostain. Niin täällä EU:ssa on kirjoitettu tänne päätöksentekoasiakirjoihin, mitä nämä juntit suomalaiset ei ymmärrä edes lukemalla, että eihän tämä oikeasti ole laillista. Ja sitten meillä on siis täällä, mikä on erittäin kaikkein keskeisintä nyt tässä, mitä tänään tapahtuu. Eli tämä ei todellakaan sido tämä päätös nyt yhtään ketään tässä Suomen valtiossa. Ja se johtuu siitä, että siellä kun tästä elpymisvälineestä on päätetty, se on ensinnäkin se on vain komission päätös, se on alisteinen perustuslaille. Ja siellä sanotaan, että tämä voi tulla ainoastaan voimaan sille, että tämä
jokainen jäsenvaltio oman valtiosääntönsä mukaisessa järjestyksessä tästä niin kuin päättää. Nyt kun ei ole noudatettu valtiosäännön mukaista järjestystä, eli näitä tiettyjä perustuslain normeja ollenkaan, niin silloin tämä ei tule kerta kaikkiaan voimaa. Ei vaikka kuinka monta 134 junttia istuisi siellä hölmöyksissään painamassa enteriä, niin tämä ei ole tänään tullut kansalaisiin sitovasti voimaan. Ja meillä on olemassa kansainvälisessä oikeudessa myöskin tällainen, se on hienosti sanottuna odious debt -periaate. Ja esimerkiksi Islannin valtiohan, se oli ihan katastrofaalisessa tilanteessa vielä muutama vuosi sitten, siellä oli järjetön velkamäärä, niin siellä sitten vedottiin tähän kansainväliseen periaatteeseen, eli todettiin, että nämä kansalliset virkamiehet ja pankkiirit oli ylittänyt harkintavaltansa ottamalla näitä järjettömiä lainoja ja velkuuttamalla islantilaiset, niin ne pankkiirit istuu vankilassa, jotka siitä päätti, ja ne muut päätöksentekijät, ja Islannilla menee tällä hetkellä hyvin, eli ne vetosi tähän, ja nyt Suomen kansan pitää vedota tähän samaan, eli kun EU-unioni nyt tulee rikkomaan omaa perussopimustaan, ja Suomen valtion nämä, jotka yrittää niin kuin meitä velkuuttaa, ne rikkoo tätä perustuslakia, niin nämä ottaa siis velkaa rahoitusmarkkinoilta unionin nimiin, hemmetin ison määrän, ja ottaa suurin piirtein ehkä tuolta myöskin amerikkalaiset pankeilta. Amerikassa noudatetaan tätä obvious debt-periaatetta. Eli silloin suomalaisten pitää vedota tähän. Mikä olisi se instanssi, mihinkä me voitaisiin niinku periaatteessa vedota, kun kumminkin Suomen oikeuslaitos on täysin korruptoitunut tällä hetkellä. Suomen oikeuslaitoshan ei tällaiseen puutu missään tapauksessa. Heidän mielestään tämä on mennyt vallan hienosti ja mukavasti. Ja EU-tuomioistuimet on ihan samalla lailla, että eihän ne tule tästä niin kuin ketään laittaa päitä varille, niin mikä olisi semmoinen oikeusaste, mihinkä meidän pitäisi niin kuin lähteä Suomena valittamaan, vai onko ainoa vaihtoehto se, että kansan on vaan lähdettävä kadulle ja otettava se valta, joka kansalle kuuluu, niin takaisin? No meiltä on varastettu valta, niin me varastetaan se itsellemme takaisin, eli otetaan se, ei meidän tarvitse varastaa, eli me vaan esitetään nämä faktat tästä, mä tuun laatiin ja julkaisemaan hyvän muistion, ja sitten nämä kansanedustajat, mitkä äänesti vastaan, mä jaan niille sen, niiden velvollisuudeksi riittää siis 10 kansanedustajaa, jotka vaatii perustuslakivaliokuntaa, että nostetaan valtakunnan oikeudessa syyte kaikkia näitä 134 tolloa vastaan, presidentti Niinistöä vastaan, Tuomas Pöystiä vastaan, joka siis käytteli tuon lainsäädäntövaltaa, joka ei kuulu. Eli Pöystinhän kuuluisi tällä hetkellä osoittaa sormella näitä lainkohtia, mitä mä tässä kerron. Ja Pöystin virkatehtäviin kuuluu todeta tämä koko homma perustuslain vastaiseksi. Ja sitten täällä on taustalla se, että koko tämä EU:hun liittyminen ja euroon siirtyminen on täysin suuri kusetus, ja siinä vasta onkin rikottu perustuslakia mennen tullen, valehdeltu Suomen kansalaisille, ja kaiken takana on Sauli Niinistö, ja sitten Paavo Lipponen ja Esko Aho. Eli mä oon tuolla erässä toisessakin ohjelmassa todennut, että Mati ja Tepon laulua uudelleen ja sanotettuna voisi laulaa vaikka näin, että kaiken takana on Sauli, joka mafiassa hääräilee, kaiken takana on Sauli, joka mafiansa peittelee. Eli Sauli Niinistö, istuva presidentti, on ollut ensin tuolla perustuslakivaliokunnassa silloin 1994 junttaamassa tätä EU:hun liittymistä sillä lailla, että se liittyminen ei ole tapahtunut niin kuin lailla säätämällä, vaan siinä on tehty tämmöinen kusetukseen perustuva kansanäänestys, missä annettiin väärää infoa kansalaisille, missä ei kerrottu, mitä tämä tarkoittaa, eikä kerrottu Niinistö valehteli siis kansalaisille, että tässä ei päätetä tästä euroon siirtymisestä. Ja sitten sillä, niin ihan sama kuin joku petoksella kusettaisi myös sulle vanha auto uutena, niin se on samanlaista. Ja nyt kun tässä on siis tehty moninkertainen niin kuin tämmöinen perustuslain rikkominen ihan sieltä 90-luvulta lähtien, nyt viimeksi tänään, niin meidän pitäisi siis saattaa se, mitä meillä on välineet siihen, meillä on perustuslain 118 pykälä, mikä mahdollistaa, ja sitten meillä on nämä omat pykälät siellä samassa perustuslaissa, tässä ihan meidän kansalaisten omassa niin kuin työvälineessä, eli siellä on ihan omat pykälät, missä säädetään, että nämä kansanedustajat, ministerivastuun toteuttaminen, presidentinkin vastuu, ja silloin kun se oli virkatehtävissä, eli perustuslakivaliokunnan jäsenenä ja oikeusministerinä Niinistö,
Lipponen, Aho, kun ne ylitti harkintavaltansa, niin se on ihan selvää. Niille kuuluu se sama vastuu, mikä siellä säädetään siellä 118 pykälässä. Ja nyt kun meillä oli sitä äänestämässä omilla aivoillaan ajattelevia kansanedustajia, yli se 10 kansanedustajaa tänään, niin siitä populaatiosta pitäisi löytyä nyt ne tyypit ja vaikka kaikki ne, jotka nostaa tämän kissan pöydälle ja toteaa, että ei helvetti, eihän tässä on mennyt mikään oikein. Ensinnäkin myöskin on mennyt se, eli 73 pykälässä on tämä niin kuin määräenemmistö, nämä lukemat, eli kun nyt on noudatettu sitä 2/3 enemmistö, se ei riitä. Eli nyt kun puututaan perustavalla laatuisella tavalla Suomen lainsäädäntövaltaan, budjettivaltaan, velkuutetaan suomalaiset 6,6 miljoonalla ja sitten tämä kestää vuoteen 2058 ja vielä tulee voimaan takautuvasti, eli eka ensimmäistä 2021 tämä perustuslain vastainen velkuutusprojekti, niin nyt pitäisi vaan sitten toteuttaa, että näillä tänä järjellisellä toimintaperiaatteella toimivilla kansanedustajilla tämä virkavastuu, mikä siellä säädetään, ei siis sen kummempaa juttua ole. Mitä tätä kun Sanna Marinin hallitus ja tämä perustuslakivaliokunnassa, niin nämä hallituspuolueet keskustaa lukuun ottamatta, niin oli sitä mieltä, että tähän ei tarvita niin kuin mitään muuta kuin yhden niin kuin määräenemmistä. Tämä riittää, jos 101 kansanedustaja on sitä mieltä, että Suomi voi lähteä tähän, niin mites tämä homma, että kun näillä meidän kansanedustajilla, niin eikö ne niin kuin ymmärrä tästä lainsäädännöstä mitään, vai mistä niille tulee, niin kuin, kun perustuslakivaliokunnahan pitäisi olla ulkopoliittinen elin, että senhän ei ole mitään poliittista niin kuin näkökulmaa mihinkään. Niin tämähän tuntuu ihan niin kuin uskomattomalta, että se tarvitsisi 5/6 enemmistön, ja sitten meillä perustuslakivaliokunnassa istuu kansanedustaja, joka on sitä mieltä, että joo, no jos nyt joku äänestää sen puolesta, niin se riittää suunnilleen. No ei lainkaan, että siellä, mä oon lukenut siis sen 43-sivuisen perustuslakivaliokunnan mietinnön, missä on näitä asiantuntijalausuntoja, eli siellä on tosi hyviä, myöskin perustuslakivaliokunta on todennut suoraan, että on 125, unionin perussopimuksen 125 ja 130 artiklan vastainen, eli, tai hienommin sanottuna, että on ongelmallista, eli se tarkoittaa sitä, että ei ole niin kuin normien mukaista, ja sitten siellä on erittäin hyviä, se on tämmöinen professori Päivi Leino Sandberg ja sitten siellä on tuommoinen Vihriälä, jotka on tosi hyvin oivaltanut, mistä on kysymys. Asiaa valaisen, mä merkkasin tähän, mä luen teille. Täällä on myöskin perustuslakivaliokunta todennut, että kun me velkutetaan siis Suomen kansa, meillä on perustuslain 82 pykälässä selvä normi, mikä sanoo, että valtio, eduskunta ei voi päättää sellaisesta niin kuin valtionvelasta, jonka määrä ei ole tarkkaan rajaisesti selvillä. Nyt me ollaan siis otettu velkaa tietämättä yhtään. Vasta 7 vuoden päästä saadaan selville, että paljon me joudutaan maksaa. Siellä on sellainen velkalinko, eli jos sieltä jää pois jäsenvaltioita tai joku ei maksa, niin meiltä tulee vaan koko ajan lisää. Että ei tämä 6,6 miljardia ole mikään niin kuin kiveen kirjoitettu. Eli tämä on niin kuin liikkuva velka, minkä määrä voi kasvaa ihan miten suureksi tahansa, eikä tämmöiseen velanottoon oikeuta tällä hetkellä perustuslaki lainkaan. Ja toi perustuslakivaliokunta, mitä lehdistö siis peittelee näitä järkiperäisiä kannanottoja, että se tieto, mitä meille on suolettu tuolta Hesarin pohjois-korealaisesta tiedotustoimistosta, niin se on ihan täyttä hevon paskaa. Ja sinne otettiin joku vanha horoska Lipponen, joka oma lehmä ojasta tuli valehtelemaan sinne höpön pöpöä. Eli mä luen teille muutamia asiavalaisevia kohtia. Oota hetki, annetaan Heikille vielä puheenvuoro. Minkälaisia? Ei, antaa ei mulla kommentoida. Okei, no ei mitään, anna mennä Jaana. Mä sanon nää, eli täällä on tosi hyvin sanottu nää, että kunnia niille perustuslakivaliokunnan jäsenille, jotka on tuottanut tämän, mutta hyvin hävetkää ne, jotka on niin mennyt tänään äänestämään niin vastoin täysin selviä niin näitä, mitä kommentteja täällä on ollut. Eli kysymyksessä on tilanne, jotta Suomessa ei voitu perussopimuksia ratifioidessa ennakoida, ja jota EUn omat toimielimet, neuvosto ja komissio ovat viime aikoina pistäneet oikeudellisesti mahdottomana. Eli me ollaan tehty aikanaan sopimus EU-liittymisestä ensinnäkin väärässä menettelymuodossa, Niinistön vaan loppaamana, ja sitten siinä vaiheessa, kun liityttiin, niin siellä ei ole tällaista, me ei olla liitytty tämän näköiseen unioniin, mitä tänään yritetään väittää, että se on. Eli me ei olla liitytty tämmöiseen velkaunioniin ollenkaan, vaan siellä meillä on esimerkiksi perustuslaissa sanottu ihan suoraan, että se on vaan tämmöistä niin kuin
kansainvälistä yhteistyötä, mitä tehdään näillä. Ei mitään tämmöistä, niin kuin, että otetaan italialaisten velat niskoillemme tai joitakin espanjalaisten. Ja sitten toinen on kohta, missä sanotaan, että kysymyksessä oli valiokunnan arvion mukaan tilanne, jota Suomessa ei voitu perussopimuksia ratifioidessa ennakoida. Ja sitten valiokunnan mielestä vastaava arvio voidaan edelleen toistaa huolimatta ehdotukseen tehdyistä muutoksista. Eli tämä meidän perustuslakivaliokunta tämä Suomessa on ollut sitä mieltä, että tätä ei tule hyväksyä. Täällä on myös tiukempia kannanottoja. Eli elvytysrahastosta ja sitä koskevasta sääntelystä valmistelun tässä vaiheessa saatavilla olevan tiedon valosta perustuslakivaliokunta katsoo, että valtioneuvoston ei tule edellä esitystä valtiosääntöoikeudellisista syistä toimia EU-sääntelyn valmistelussa siten, että Suomi sitoutuisi edistämään ja hyväksymään unionin esitetyn laajuista lainanottoa ja jäsenvaltion siihen kytkeytyvää vastuuta avustusmuotoisesta tukivälineestä. Eli ei tätä tänään selvemmin enää voisi sanoa, eli ei perustuslakivaliokunta ole edes tukenut tätä päätöstä, mitä tänään on tehty. Eli ne on selvästi ylittänyt, ne on tehnyt perustuslakivaliokunnan kommenttien vastaisesti, perustuslain vastaisesti, EU:n perussopimusten selvien normien vastaisesti, sitten homma jatkuu vielä näin. Eli siellä otettaisiin tämmöistä velkaa, minkä määrä ei ole tiedossa. Ja myöskin sitten on tämmöinen oikeuspalvelu, mikä on käytännössä lobannut nämä jutut. Eli se ei ole edes mikään virallinen EU:n elin, eikä luokitella viranomaiseksi. Sitten meillä on perustuslaissa myöskin sitten normi, mikä säätää, että hallintovaltaa ei voi antaa Suomessa muuta kuin viranomaiselle, että jos on julkisen vallan käytöstä, eli budjettivaltahan on aina julkisen vallan käyttäjä. Nyt kun tästä koko systeemistä on täällä taustalla hääräten päättänyt tämmöisillä markkinointipuheilla tämmöinen oikeuspalveluniminen epämääräinen virkamieseliittijoukko, niin siitä virkamieseliittijoukosta ei löydy ainettakaan heppua, joka voisi Suomen perustuslain yli kävellä, eikä Suomesta löydy ainettakaan henkilöä, joka voisi laillisesti päättää mitään tämmöisen oikeuspalvelun höpötysten perusteella. Ja sen on oivaltanut erittäin hyvin tämä professori, mikä on ollut tämä Leino Sandberg, ja mä luen hänen muutaman hyvän otteen siitä, mitä hän on sanonut. Eli riippumatta siitä, mitä päätöksentekosääntöä eduskunnassa nyt sovelletaan omien varojen päätöksen hyväksymiseen, on huomattava, että perussopimukset sinällään jäävät muuttumatta, eikä unionilla vieläkään ole niihin nojautuvaa toimivaltaa menojen kattamiseen velanotolla. Niin jos sä mietit, että EU rikkoo ensin omia normejaan, sillä ei ole mitään niin kuin legitiimiä oikeutta edes päättää tämmöisestä velanotosta. Ja sitten tämä EU-lainsäädäntö on sellaista, että siellä ei ole minkäänlaista laillisuusvalvontaa. Eli täällä on ihan oikeuspalvelu, tämä, joka on lobannut tämän Suomen velkuutuksen, niin se toteaa rehvastellen näissä lausunnoissaan, että ei me välitetä edes niin kuin EU:n perussopimuksista eikä mistään, että ne toteuttaa pelkästään poliittista agendaa, jonka on antanut Italia ja Espanja, eli jos löytyy ryhmä täältä suomalaiset, jotka on niin saakutin tyhmiä, että ryhtyy antamaan ilmatteeksi niin kuin rahaa saamatta ikinä niiltä mitään takaisin, niin ne vaan taputtaa siellä pieniä karvasia, isompia karvasia käsiä, on hemmetin tyytyväisiä, löytypä hölmöläistä porukkaa. Mutta tämä ei perustu siis edes siellä EU:ssa lakiin, ei siihen perussopimukseen, ja ainoastaan EU:n unioni voi toimia sen perussopimuksen puitteissa, ja suomalaiset lainsäätäjät voi toimia ainoastaan perustuslain asettamispuitteissa niin kauan, kun se on ton näköisenä voimassa, kun se nyt on. Ja sitähän ei ole muutettu, eikä perussopimuksia muutettu. Eli tämä koko homma kusee, tämä on ihan laiton juttu alusta loppuun. No mitä sä oot, Jaana, siitä mieltä, kun että sumpliiko nämä näitä ihan tietoisesti? Ymmärtääkö nämä Sanna Marinit ja nämä kansanedustajat? Niin ymmärtääkö näitä asian, että tämä kaikki on ihan täysin perustuslain ja perussopimuksen vastasta, mutta ne ei vaan välitä näistä laista enää yhtään mitään. Niillä on aivan sama, kunhan ne vaan saa tehdä niin kuin he itse haluaa, että heillä on niin kuin periaatteessa yhden tekevää se. Koska nythän meillä on tosiasiallisesti, niin meillähän on se tilanne, että meillä ei tämä pöysti, niin se ei reagoi mitenkään tähän. Tämä pöysti antaa tämän kaiken tapahtua, jonka pitäisi valvoa, että se perustuslakia noudetaan, mutta häntä ei pätkääkään kiinnosta sen perustuslain noudattaminen. Niin onko tämä niin ihan tietoista
kusettamista, vai onko tämä niin kuin sä tänne tyhmyyttään kusettaa meitä? No osa näistä, mitä tänään äänesti sitä jaata, niin ne on ihan tyhmyyttään tehnyt se. Ne ei ole lukenut tätä pumaskaa ollenkaan, ne on laiskaa tai ehdi, tai joku on vaan pumpannut niille, ne on lukenut Hesaria, ne menee virran mukana, mikä on tosi säälittävää. Ja sitten kun ne velkuttaa siis meitä suomalaisia, niin tämmöisen... Nämä on ihan rikollista päätöksentekotoimintaa, eli Suomen perustuslaki on täysin selvä, siellä on 2 pykälän 3 momenttia, missä säädetään, että Suomessa kaiken virkatoiminnan pitää perustua lakiin, ja sitten siellä vielä korostetaan, että se pitää tarkoin noudattaa lakia. Nyt me ollaan hypättä koko perustuslain ohi, ja myöskin perussopimuksen ohi, että tässä on laista kaukana, ja tämä pöysti on tässä yksi pääpaholainen, eli pöysti pitäisi saada rikosvastuuseen, se mitä se puuhaa. Eli Sanna Marin ja pöysti rikosvastuuseen, ensinnäkään ne ei saa käydä varjovalmistelua, ne on käynyt salaista kirjeenvaihtoa. Ja meillä on siis julkisuuslain 3 pykälää, ja sitten meillä on tämä 118 pykälä perustuslaissa, mikä säätää, että kaikki, se on siis julkista virkatoimintaa, eikä tietenkään mitään... salaista väärinkäytösjunailua, ja nämä toteuttaa tällä hetkellä salaista virkamafian väärinkäytösjunailua, eli ihan poliittista päätöksentekotoimintaa, mikä ei perustu enää ollenkaan laki. Me eletään tällä hetkellä perustuslaittomassa tilassa, eli meillä ei oikeasti ole perustuslakia, se teksti, mitä siellä on, se on täyttä kusetusta, eli kiinnittäisin kansalaisten huomiota siihen, mitä siellä ei lue. Ja sitten siihen, mitä tänään tapahtui, eli siellä ei ole mitään näistä härpäkkeistä, mitä meillä nyt tungetaan mukaan laillisena, eli ne vaan väittää lailliseksi jotain, mitä ei lue mihinkään normeihin perustuen missään. Mikään tästä päätöksentekomenettelystä, meillä on valtiovallan kolmijako, ja todellisuus, meillä minkäänlaista kolmijakoa, meillä on pöysti, joka pitäisi ihan rikosvastuuseen saattaa, eli se on ottanut asiantuntijana osaa, lausunut, tuttuun virkamafia-tyyliin ihan valehtelee äijä siellä lausunnossa. Eli se, jotta se voisi valehdella lailliseksi tätä laitonta toimintaa, se on jättänyt varmuuden vuoksi joka ikisen perustuslain kohdan ja joka ikisen perussopimuksen kohdan pois siitä asiantuntijan lausunnosta, jotta ei näy niin pahasti kansalaisten silmää, että mitä lakeja rikotaan. Monikaan kansalainen, kun ei ole sellaisia kuin minä eli juristi, niin ne ei näe, mitä siitä puuttuu, jos siellä ei ole sitä näkemässä, lukemassa. Eli pöysti on yksi pahimmista tämän valtion kusettajista, ja se tekee tällä hetkellä ihan rikollista toimintaa, eli se osallistuu lainsäädäntötyöhön, vaikka meillä on yksiselitteisesti perustuslaki kieltää sen, eli pöystin hommiin ei kuulu tämmöiset, ja nythän me ollaan semmoisessa erikoisessa tilanteessa, että kun pöystin pitäisi tänään olla se, mitä mä teen nyt. Eli pöystin pitäisi puhua nämä samat, mitä tänään puhun tässä kansalaisille. Sen pitäisi todeta, että tämä on täysin helppoa todeta juristille, miten montaa perustuslain pykälää ja äänestysmenettely tässä on rikottu tänään. Eli kaikki laitto heitetty yli laidan tuolla noin vaan. Ja samoin EU:ssa jo sitä ennen heitetty yli laidan. Ja mä luen vielä yhden tästä tämän Päivi Leino Sandbergin erittäin... Se on fiksu proffa, se on hyvin huomannut. Eli oikeuspalvelu on siis se epämääräinen elin EU:ssa, joka on tämän kaiken niin kuin meidän velkuttamisen takana, mikä ei noudata lakia. Eli se toteaa näin tämä professori, eli oikeuspalvelun tulkinnan oli tarkoitus mahdollistaa ripeä päätöksenteko. Eli ei se perustu mihinkään lakiin, vaan ne haluaa sen tehtävänä on toteuttaa niin kuin tuon poliittista agendaa, eli nyt kun puhutaan, että jonkun pitäisi perustua lakiin, niin tämä perustuu poliittiseen agendaan. Sitten tässä sanotaan, että EU-oikeus on usein väliä ja mahdollistaa vähän niin kuin mitä vaan, eli vaikka tämä neuvoston oikeuspalvelu, sillä on mitään virallista asemaa, niin sen tulkinnoissa perustuslaillisilla rajoilla tai edes perussopimusten uskottavuuteen liittyvillä kysymyksillä ei ole erityistä itseisarvoa. Ja tämä on tosi huolestuttavaa. Se toteaa näin, että eikä heidän tehtävänään ole erityisesti varjella perussopimuksia, vaan mahdollistaa EU:n päätöksenteko. Eli, ja nyt sitten, kun meillä esimerkiksi toi se Antti Lindman, eli
demari, joka myöskin tänään rikkoi perustuslaillista sananvapautta ja perustuslain 29 pykälää rikkomalla perustuslakia, niin se vielä törkeämmällä taholla sen, että pulinat pois, että ei saa keskustella, vaikka esimerkiksi täällä valiokunta mietinnössä tämä professori toteaa näin, että se, että tämmöinen EU-tuomioistuimen rikkoo siis lakia tällä hetkellä tai joku EU-elin rikkoo lakia, niin se ei tarkoita, että ei kansallisilla valtiosääntöelimillä olisi niin kuin velvollisuutta ja vastuuta puuttua tällaiseen. Eli estää se, että lakia rikotaan. Eli unionin etu ja neuvoston etu eivät ole tarkkarajaisia oikeudellisia käsitteitä, vaan poliittisia käsitteitä, joiden sisältö määrittyy EU:ssa käytävän poliittisen keskustelun pohjalta. Eli ne reunaehdot, mitä puhutaan niin kuin lainsäädännöllisistä reunaehdoista, niin niiden tehtävä, tämä suomalaisten kansanedustajan ja tämän pöystin tehtävänä asettaa ne reunaehdot ja huolehtii tarkkaan siitä, että niitä noudatetaan. Nyt niitä ei ole noudatettu ollenkaan, vaan vedetään vaan jollakin niin kuin yleisillä, että lojaliteetti tai että otetaan velkaa ja maksetaan italialaisten velkoja, niin se on törkein mahdollinen niin kuin loukkaus meidän omaa suvereniteettia vastaan ja täysin perustuslain vastaista. Eli koko tämä päätöksentekoketju sieltä 90-luvulta saakka, missä Niinistö on ollut mukana ja Lipponen ja Aho, niin se on kokonaisuudessaan perustuslain vastainen. Ja tämä pitäisi saada virkavastuuseen koko köörin. Marin, Pöysti, Niinistö, Aho, Lipponen ja nämä 134 tolloa, jotka tänään rikko perustuslakia. No, tuleeko Heikillä nyt jotain mieleen? No sen verran, kun sä puhut, Jaana, siitä virkamafiasta ja muutenkin puhut virkamiehestä, niin tämä on varmaan se ilmiö, mitä ainakin tuolla USA:ssa kutsutaan deep state, eli virkamiehiä, jotka ei reagoi demokratiaa. Kyllä, nimenomaan. Ja me ollaan siis tilanteessa, missä on tapahtunut täydellinen laillisuuden haaksirikko Suomessa ja koko tässä EU-alueella. Tämä on ihan täydellistä, ihan rikollista toimintaa. Eli käytännössä lait on lakannut olemassa. Eli meillä on virkamieseliitti, mitkä ei noudata käytännössä minkäänlaisia lakeja. Niillä on semmoinen salainen verkosto, mä oon kuvannut siellä virkamafia-sivulla ja myös Facebook-sivulla ja siellä Totuus, että rikoskanavalla, eli niillä on, ne soittelee keskenään, sähköpostittelee keskenään, kuten teki Marin ja Pöysti täysin laittomasti. Sitten ne salailee sitä päätöksentekoa ja julkisen vallan käyttö ei koskaan liity salailuoikeutta, se on perustuslain vastaista, se on julkisuuslain vastaista ja rehelliseen ja lailliseen toimintaan ei myöskään liity salailu niin kuin tarvetta, että se voitte miettiä, että koko tämä EU:hun liittyminen ja siihen liittyvä tämä niin kuin kansanäänestyksen nämä tuloksetkin on kummallisia, eli silloin 90-luvulla, kun Niinistö teki tämmöisen suuren luokan kusetuksen Lipposen ja Ahon kanssa, niin ensin 92, silloin kun ei ollut edes mitään niin kuin jäseneksi liittymishakemustakaan, niin toi Aho ylitti harkintavaltansa, eli toimi yhden miehen eduskuntana ja meni kehuskelvi ja hölmö ukko, että oli laittanut nimensä Maastrichtin sopimuksia. Sen jälkeen toi nykyinen presidentti Sauli Niinistö toimi silloin, varatuomari Sauli Niinistö toimi perustuslakivaliokunnan puheenjohtajana ja se teki pahimman Suomen historian pahimman kansalaisten kusetuksen, eli tahallaan kusetti sekä silloista eduskunnan puhemiestä Uosukaista että kaikkia kansanedustajia ja kaikkia suomalaisia. Laadittiin tätä neuvoantavaa kansanäänestystä varten tämmöinen kusetusesitekirjelmä, missä valehdeltiin, että tämä ei tarkoita, että markka poistuu, eikä tarkoita tämmöistä velkaunionia. Eli kaikki, mitä siihen lappuun kirjoitettu, oli tahallista valehtelua Suomen kansalaisille, ja Niinistö on sen takana päätekijänä. Ja sitten kun saatiin 16.10.94 kansalaiset kusetettuun niin kuin tällä äänestyksellä myönteinen kanta tähän EU-liittymiseen, niin siinä oli mukana siinä eduskunnan käsittelyssä sitten, kun näitä asioita käsiteltiin, tehtiin tämmöinen ponsi, missä sitten vielä erikseen todettiin, että tämä ei tarkoita sitä vielä, että on liitytty, eikä että markka loppuu, vaan siitä säädetään jotain erityinen oma hallituksen esitys ja laki. Ja Niinistö, joka valehteli tällä lailla Suomen kansalaisen, kirjattiin myös perustuslakivaliokunnan näihin papereihin nämä Niinistön valheet, niin
sen jälkeen, kun kansalaiset oli saatu kusettamalla äänestämään tämän jutun puolesta, missä ne ei tiennyt siis ollenkaan, kun sä äsken sanoit, että tietääkö ihmiset, mitä ne äänestää, niin kansalaiset ei todellakaan tiennyt, eikä kansanedustajat edes, mistä ne äänestää. Ja sitten, kun saatiin se 16.10.94 päätös, niin sen jälkeen Niinistö käänsi kelkkansa, silloin se oli oikeusministeri, ja silloin se taas valehteli, että vaikka oli itse ottanut Lipposen kanssa äänestänyt sen ponnen puolesta, missä luvattiin, että tulee erillinen laki vielä siitä liittymisestä eurosta, niin se vaan ilmoitti, että joo, ei tule, koska Aho on laittanut siihen Maastrichtin sopparin nimen, niin ei tulekaan lakia. Eli Suomen liittymisestä euroon ja Suomen liittymisestä EU:hun ei ole koskaan päätetty millään perustuslain mukaan ja silloisen hallitusmuodon tai valtiosäännön mukaisella menettelyllä. Eli silloin nyt pitäisi tässä kohtaa tehdä kansalaisaloite EU:sta eroamiseksi ja vedota kaikki näin pykäliin, mitkä on rikottu. Ja koko tämä saatana elvytyspaketti pitäisi todeta niin kuin perustuslain vastaiseksi, koska ei meidän kuulu maksaa hemmetti vieköön nyt italialaisten ryssimiä omia valtion velkoja eikä espanjalaisten velkoja. Me mennään marraskuussa, rahustetaan töihin räntäsateessa, että jos sä sanoisit, että joo, meen töihin, että saa maksettua italialaisille niiden valtion velkaa, niin ei helvetti. Sitten pitäisi lopettaa työnteko. Ja nyt me ollaan köyhdytetty tämä sama Niinistö ja Lipponen oli siis toteuttamassa myöskin toista törkeitä tekoa omaa kansansa vastaan. Eli ne sääti tämmöisen niin kuin indeksin eläkeläisten köyhdyttämiseksi. Eli Suomi on poikkeuksena Euroopan maista semmoinen maa, missä eläkeläiseksi siirtyminen tarkoittaa alituista köyhtymistä. Eli siinä on niinku semmoinen taitettu indeksi, mikä tarkoittaa, että sen, niinku sen ostovoima, että ne indeksit ei mene samalla tavalla kuin muilla ihmisillä. Eli Suomessa on valtava niinku köyhien eläkeläisten määrä näiden niin kuin kusettajien, eli Niinistö ja Lipposen takia. Ja sit niin varmaan reagoitiin, niin. Ja siihen kun puhuttiin aikoinaan sitä eläkepommista, niin se on sitten ratkaistu noin, että eläkkeet pois. Mutta jos sä mietit, että milloin tulee se aika? Mä olin Lapissa tuolla matkalla viime viikolla, niin siellä katsoin, vanha mies polki vanhalla rotiskolla naisten pyörällä kauppaa, ties mistä hevonkuusesta, parta tutisten ja tutisten muutenkin. Ja sitten meillä on niin kuin lössi, mä tulin sitten etelään, mä menin junalla tuolta lentokentältä Hesan keskustaan. Siellä oli parveli näitä viimeisen päälle kampaukset ja parfyymit pöllyen ja kaikissa mahdollisissa merkkivaatteissa, siis niin kallissa, mitä ei näkynyt suomalaisilla. Niin näitä, mitä otetaan tänne niin kuin muka hädänalaisina pakolaisina ja niille annetaan hyviltä paikoilta pääkaupunkiseudulta asunnot ja meillä on asuntopula, leipäjonot. Sitten me sen lisäksi maksetaan, meitä velkutetaan niin, että meillä on tällä hetkellä valtionvelka 127 miljardia ja jos sä vertaat sitä sotakorvauksiin, mitkä oli 5 miljardia ja niistä oli sentään meille jotain hyötyä, eli silloin kun me tehtiin Neuvostoliitolle näitä, että esimerkiksi terästeollisuus rupesi toimimaan. Meiltä tuli myös omalle kansalle siitä jotain hyötyä, me voitiin myydä tuotteet. Nyt me annetaan rahaa 6,6 miljardia, otetaan vielä lisää velkaa. Että 300 miljoonaa vuodessa vähintään tarkoittaa tämä, mitä nämä hölmöt oli päättävinään tänään tää Suomessa, eli toi velkamäärä 127 miljoonaa on niin suuri, että jos sä lasket sen niin kuin per kansalainen, niin se on yli 23 000 euroa per nuppi, ja sitten kun täällä on paljon siis vauvoja, sellaisia sairaita, vaikka syntymästään vammautuneet, millä on tuloja, mitä pitää hoitaa niitä, ja vanhuksia, mitkä ei enää ole työelämässä, jotka on köyhdytetty tällä Lipposen ja Niinistön indeksikusetuksella, ja sitten on työttömiä mitkä, tai toimeentulotuella eläviä, mille valtio antaa rahaa, niin käytännössä se tarkoittaa, että meillä on jotain 100 000 euroa per nuppi tällä hetkellä on velkaa, että tässä tilanteessa on täysin vastuutonta, se on niin kuin taloudellinen kansanmurha, mitä nämä yrittää tehdä, ja sitten se on vielä tehty tosiaan niin kuin kaikkia mahdollisia lakeja rikkoen Suomessa ja EU:ssa. Joo. Miten Jaana, mä kysyn tätä, että mikä on Suomen tilanne suhteutettuna niin kuin muihin
EU-valtioihin. Että mulla on ainakin tullut sellainen kuva, että mulla on sellainen sanontakin, että Eurooppa on maailman hölmöllä, Suomi on Euroopan hölmöllä ja Tampere on sitten Suomen hölmöllä. Mä oon nyt tämän Tampereen valtuustossa, että mulla on tullut tällainen kuva Tampereesta. Niin sulla on omakohtaista kokemusta hetkellä, Tampereesta. Vallassa. Eli meillä valtiovallan kolmia on, siellä toimii ainoastaan yksi vallankäyttäjä, eli virkamafia. Ja se rinnastuu täysin järjestäytyneeseen rikollisuuteen. Siihen kuuluu poliisit, valtakunnansyyttäjävirasto Toiviainen, Jukka Rappe, KRP:n Tero Haapala, useita avin virkamiehiä, kymmeniä tuomareita hovioikeudessa, korkeimmassa oikeudessa, käräjäoikeuksissa. Ne ei noudata käytännössä mitään lakeja. Mulla on niin kuin, niitä voisi pitää vitsenä, eli ne olisi totta. Mulla on, te voitte käydä lukea sieltä mun virkamafia-sivulta, mun Facebook-sivulta, mitä ne tekee oikeasti. Miten mikä tahansa laki voi menettää merkityksensä, koska ne vaan valehtelee päätöksissä. Ne valehtelee esimerkiksi potilastiedot, ei ole julkisia, ja sitten ne on säätänyt salassa pidettäväksi mun itseltäni mun itse laatimat tekstit. Niin sä voit miettiä, että mikään normihenkilö ei valehtele tuolla lailla. Tämä virkamafia tekee ja se toimii ketjutettuna suojeluna, eli ne voi valehdella päätöksissään tällä hetkellä ihan mitä hevon paskaa tahansa ja seuraava porras aina leipoo, että yksirivisillä päätöksillä ne on tämmöisiä katsomisia. Siinä kuule katsotaan perustuslain ohje, vaikka minkälaisia ohje, eli se katsominen, jos te katsotte niitä virkamafian päätöksiä, niin perustuu aina siihen, että on katsottava, että, ja taas on katsottava, että, ja sitten ne jättää samalla tavalla kuin pöysti, ne jättää kaikki ne lait pois näkyvistä, mitä ne rikkoo sillä katsomisella, eli rikollisella toimilla. Se on rikollistoimintaa, ja ne säästyy siis virkavastuulta, ne on niin ovelia pirulaisia, että ne on säätänyt myös kansalaisten kusettamiseksi itselleen tämmöisen elitistisen oman, kuinka vältymme rikosvastuulta lainkohdan, eli vahingonkorvauslain 3-luvun 5 pykälässä ne on säätänyt tämmöisen perustuslain vastaisen ja myöskin ihmisoikeussopimuksen 13-14 artiklan vastaisen laintasoisen normin, mikä siis pitäisi jättää kokonaan soveltamatta, kun se on siis, kun meillä on tämä lainsäädäntöhierarkia, eli perustuslain vastaiset, niitä ei saa soveltaa, niin siellä säädetään, että jos kansalainen, jolle on tehty tämmöinen virkamafian täysin lainvastainen päätös, missä voi valehdella ihan mitä päättömyyksiä tahansa, rikkoa vaikka 150 lainkohtaa, niin kuin tämä tämänpäiväinen päätös, niin jos kansalainen ei saa sitä tässä virkamafia-systeemissä niin näillä laissa säädetyillä oikeussuojamenetelmillä valituksilla muutettua, niin se ei voi saada korvauksia tältä virkamafialta. Ja jos sä mietit, meillä on kansanryhmä, eli virkamiehet, jotka voi itse täällä junailemalla tällä rikollisella verkostollaan itse säätää itsensä niin kuin kaikista rikoslaista ulkopuolelle. Et niitä ei koske tällä hetkellä mitkään rikoslaissa ja perustuslaissa ja missään ihmisoikeussopimuksessa säädetyt mitkään vastuut, vaikka se ei oikeasti ole laillista. Eli ne voi itse tällä ketjulla huolehtia siitä, että ne ei joudu lusimaan. Miten sä Jaana näet sen, että mikä on tämä, että mitä nämä sun mielestä haluaa? Mikä on se päämäärä, mihinkä esimerkiksi justiinsa niin kuin Lipponen ja Niinistö ja Marini nyt ja Jyrki Katainen ja Urpilainen aikana, niin onko sillä joku yhteinen päämäärä? Vai onko ne joka ikinen vaan oman edun tavoittelijoita ja sitten on joku isompi päämäärä jossain siellä taustalla, jotka sitten antaa heille hyötyä siitä, kun he rikkoo oman maansa lakeja ja hylkää oman kansansa. Niin onko siellä niinku, mikä on se, niinku se iso kuva sun mielestä, että mistä tämä kaikki, niinku, onko siellä joku iso juttu taustalla, minkä takia näin halutaan toimia vai onko se vaan niinku aikansa kuluksi tekee tämmöistä vai koska narsistajat voi tehdä? Joo, ne on siis oman edun tavoittelija, eli ahneita, rahanahneita tyyppejä, ja sitten ne on valmiita, ne myisivät vaikka oman mummonsa, eli ne myy nyt suomalaiset. Eli ne ei välitä mistään laista, koska ne on ylimielisiä, niin kuin tuossa sanotaan, oikeuspalvelukin sanoi suoraan, joka on tämän niin kuin Suomen velkuuttamisen takana, että ne ei kerta kaikkiaan, niitä ei voisi vähempää kiinnostaa, että onko perussopimus olemassa vai ei, ja se ei oikeasti ole laillista, mutta kun tämä virkamafia, ne kaikki siellä oikeuspalvelussa, ne on siis virkamiehiä, ne kuuluu tähän, mitä mä kutsun virkarikollisverkostoksi. Et ne on ihan rikollista toimintaa toteuttavaa porukkaa, mitkä toteuttaa omaa politiikkansa perustuslain, perussopimusten ja kaikkien lakien sijaan. Ne elää tämmöisessä verkostonormistossa, missä niiden oma mielivalta syrjäyttää minkä tahansa lain, ihmisoikeussopimuksen,
perustuslain ja perussopimukset. Ja nyt sitten on tullut se aika, että nyt kansalaiset kaduille sanotaan, että mulla on tämä muki, mitä mä aina näytän. Eli otas nyt mites päin, mun piti näyttää tätä näin päin. Eli tässä lukee vittu mitä paskaa. Eli että mä ostin tämmöisen mukin sen takia, koska sitä, se menee kansan syvien rivien tajuntaan, eli mä puhun perustuslaista ja muusta, niin toi tarkoittaa, mitä tänään tehtiin, niin että ne on sanonut tuon vittu mitä paskaa meidän perustuslaille ja meidän kansalaisille. Ne halveksii meitä niin paljon, että ne haluaa meistä velkaorjia ja meidän ei tarvitse oikeasti suostua siihen, koska mä osoitan, että tämä, mitä tänään tehtiin, se on päätöksenä mitätön, koska meillä ei Suomessa voi kukaan populaatio, niin se on siis harkintavallan ylitys. Et meillä on harkintavalta joka iikalla myös virkamiehillä ja harkintavallan ylityksestä seuraa, että kun valtiovalta Suomessa kuuluu kansalle ja se eduskunta, mikä edustaa sitä kansaa, niin se voi toimia vain niiden pelisääntöjen puitteissa, mitkä asettaa se meidän kaikkia sitova perustuslaki. Ja nyt kun sitä on tänään menty rikkomaan, niin nyt alkaa sitten se pyöräpyörin toiseen suuntaan, että kansalaiset kadulle, kaikki Suomen suomileijonat nyt kehii, eli jos koko Suomen kansa rupeaa mölymään ja laittaa niin kuin kapuloita rattaisiin ja toteaa, että me ei suostuta tähän ja otetaan nämä normit, mitä mä tuun esittämään myös netissä, että jokainen voi käydä tutustumassa, mä laitan sitaatteihin ne ja sitten siellä on myös, jotta ei unohdettaisi yhtä asiaa, niin meillä on myös rikoslaki, mikä kieltää ihan tämmöisen. Eli meidän pitää rupeaa ihan avoimesti ääneen kyselemään, ei silleen kuin tuo Antti Lindmanin pösilö tänään sanoi tuolla, että pitäisi nyt vaan turpatukko, että älkää puhuko mitään, niin ei todellakaan, vaan nyt se möly vasta pitäisi aloittaa. Eli meillä on, kun meillä on siis tämä 29 pykälä, missä kansanedustajalle säädetään, että on velvollinen toimessaan noudattamaan oikeutta ja totuutta ja velvollinen noudattamaan perustuslakia, eivätkä häntä sido muut määräykset. Ja nyt me on tehnyt päinvastoin tänään, eli niiden ainoa, mitä niiden pitäisi noudattaa tämä perustuslaki, niin sitä ne on just mennyt rikkomaan oikein niin massiivisesti. Sitten meillä on rikoslaki, meillä on siis tuolla rikoslain 12, 13 ja 14 luvuissa on näitä valtiopetosnormeja, valtiopetoksen valmistelu. Siellä on just tämä, että jos annetaan niin kuin, noille vieraanvallan jäsenille, mä taisin ottaa sen mukaan, joo tuossa ne onkin, eli mä luen tästä teille kohtia, nämä ei ole mitään sanahelinää, vaan ne on ihan selvää pässinlihaa, eli nyt kun mennään siirtämään meidän kansallista itsemääräämisoikeutta laittomilla menetelmillä muille, niin se vastaisi ihan samaa kuin olisi Ahti Karjalainen tai joku muu mennyt aikoinaan Neuvostoliittoon ja antaa niin kuin vaikka, tai Niinistö menisi tuonne Venäjälle, sanoisi Putinille, rupea sä Putin säätää meillä lakeja, niin nyt me tehdään samaa, että nämä on antanut siis samaan tuolle EUlle ilman mitään lainsäädäntöpohjaa, että ne voisi säätää meidän lait. Tällä hetkellä 80% meidän lainsäädännöstä tulee valmiina, niitä ei todellakaan säädä se valtiosäännössä mainittu eduskunta, vaan ne on valmista lainsäädäntöä, jotka on säädetty siellä Brysselissä. Niissä ei ole mitään pilkun paikkaakaan, ei voi muuttaa, vaan ne säädetään sillä lailla nykyisin, että ne copy-pastataan ja hienosti sanottua implementoidaan sellaisena Suomen laki, ne vaan käännetään suomeksi ruotsiksi ja sitten ne vaan hyväksytään niin kuin nokan koputtamatta just sillä lailla, kun ne joku muu on siellä Suomemme ulkopuolella jo säätänyt. Eli meidän lainsäädäntövalta ei käytä eduskunta, meillä ei hallintovaltaa käytä presidentti, se säätää niin kuin tuolla omia lakeja ilman lakeja ja sitten myöskin niin kuin, Niinistähän on tosi törkeä ja se on usuttanut tämän, tai suorastaan organisoinut, että mielivalta olisi niin kuin pahimmillaan. Eli tämä Toiviainen hän on ihan tämmöinen Niinistön kätyri, joka leipoo näitä sananvapaustuomioita. Ja sitten meillä myöskin tuomioistuimet on riippumattomia, vaan se on pelkkää teatteria. Ne soittelee näin verkoston toimijoille, niille junalla on hemmetin lihavia palkkioita. Ja sitten kun näin tehdään, eli Suomen itsemääräämisoikeutta on laittomasti poistettu, niin tämä sanotaan Suomen itsemääräämisoikeuden vaarantaminen rikosnimike 12 luvun, rikoslain 12 luvun 1 pykälä, joka tarkoituksenaan vieraan valtion taloudellisen painostuksen tai tuen avulla saattaa Suomi tai osa Suomea vieraan valtion alaiseksi,
muulla vakavuudeltaan näihin rinnastettavalla tavalla rajoittaa Suomen valtiollista itsemääräämisoikeutta, tekee teon, josta aiheutuu sanotun tarkoituksen toteutumisen vaara, eli jo vaarantaminen täyttää tämän rikoksen tunnusmerkistön, on tuomittava Suomen itsemääräämisoikeuden vaarantamisesta vankeuteen vähintään vuodeksi ja enintään 10 vuodeksi. Nyt voisi hyvin kysyä, että mitä muuta tänään on tehty kuin vaarannettu Suomen itsemääräämisoikeutta tämmöisellä kusetuksella. Ja sitten toinen on tämä valtiopetos ja valtiopetoksen valmistelu. Eli valtiopetos on se, että joka tarkoituksenaan oikeudettomasti pakottamalla tai valtiosääntöä rikkoen kumota Suomen valtiosääntö tai muuttaa sitä tai muuttaa Suomen valtiojärjestystä, tekee teon, josta aiheutuu sanotun tarkoituksen toteutumisen vaara, on tuomittava valtiopetoksesta vankeuteen vähintään 9 ja enintään 10 vuodeksi, niin nehän on siis tällä tämänpäiväisellä laittomalla päätöksenteolla siihen liittyvällä valmistelulla ja 90-luvulla alkaneella Niinistön, Lipposen ja Ahon lainvastaisella toiminnalla, niin romuttanut koko meidän valtiosäännön. Eli se, mitä siellä nyt lukee, ei vastaa sitä, mitä tänään tapahtuu. Ja semmoinen ei ole mahdollista. Se on mahdollista vaan nämä kaikki menettelyt tässä EU:ssa sillä lailla, että koko valtiosääntöä muutetaan. Ja silloin siellä on ihan eri pykälä. Eli ne on soveltanut tänään ihan väärää perustuslain kohtaa tahallaan. Eli 94 pykälää, vaikka pitäisi soveltaa 73 pykälää. Ja siinä tämmöinen pikainen hyväksyminen on mahdollista ainoastaan 5/6 enemmistöllä, ei tällä 2/3. Eli se on tosi perusteella väärin tehty tänään, eli ei se silläkään perusteella sido meitä. Siellä on väärä koko menettelynormisto ollut tahallaan käytössä, ja Pöysti on vastuuhenkilö yksi näistä. Samoin Marin, että ei ne näitä vahingossa ole tehnyt. Toisaalta Sanna Marinhan on pelkkä tämmöinen nukke, että mitä tyhmempi päättäjä, niin nämä virkamiehet taputtaa niitä taas niitä pieniä ja isoja karvaisia käsiään. Eli ne tahallaan valkkaa jonkun kassaneidin sinne, joka olisi niin kuin saakutin mahdollisimman tyhmä ja semmoinen pässi ja narussa vedettävässä pässi, jonka suuhun Pöysti kirjoittaa salaa niin kuin puheet, opettaa, että käytän näitä äänenpainoja, mikä on valtiosäännön vastaista. Eli Pöysti on tässä yksi suurimmista niin kuin kansalaisten niin kuin pettäjistä Niinistön ohella. Ja ei ole mitään tuulesta temmattua väittää, että näiden oikeasti kuuluisi joutua ihan rikosvastuuseen siitä, mitä ne on tehneet tämän valmistelussa ja tänään. Ja sitten niin, mä unohdin sanoa, että tuo vaalituloksen vääristäminen. Eli kun, nyt kun puhutaan siitä, mitä mä tuossa kerroin tästä Niinistöstä, joka kusetti kansalaiset äänestämään, niin ensinnäkin se on erikoista, että ne vaalituloset, muka 60% ja yli, kannatti sitä EU-liittymistä, kun juuri ennen oli tehty tämmöinen Lasarus ry, oli tehnyt tämmöisen tutkimuksen, missä suurin piirtein 10% kannatti sitä. Eikö ole erikoista, että yhtäkkiä se heilahti niin kuin 10% 60%, sitten nämä vaalilipukkeet on kadonnut. Samoin on kadonnut Marinin sähköpostit Pöystille. Et aina kun tämä kusetus rupeaa niinku kärry käymään, niin tapahtuu näitä katoamisia. Ja sama tapahtui silloin, kun Koiviston konklaavi velkuutti noin 60 000 yrittäjää ja on vastuussa noin 15 000 itsemurhasta. Eli siinäkin oli mukana nämä samat Niinistöt sitten oli tämä Koiviston konklaavi, missä päätettiin, että tietty elinkeinoharjoittajien ryhmä, että ne oli pankkien vapaata riistaa, ja sitten myytiin vielä nämä velat 5% siinä velkamäärästä niin kuin ulkomaille. Sen sijaan, että olisi annettu armoa näille velallisille, joilta vietiin koko omaisuus ja sukupolvien elämäntyö, tehtiin nämä, ja sitten ne on julistettu salaiseksi. Nämä kaikki asiakirjat, osa niistä ikuisiksi ajoiksi Halosen päätöksellä, nämä Koiviston konklaavien kusetukset ja sitten osa sadaksi vuodeksi, niin jos olisi rehellistä laillista päätöksentekoa, niin eihän näitä saa, sekin on perustuslain vastaista tämä salailu, että eihän ne mitään salailu tarvettakaan, jos se laillista olisi. Että niitä vaan esiteltäisiin, tässä katsotaan tätä hemmetin hienoa päätöksentekoa, mutta kun ei ne ole, niin nämä pitäisi kaikki avata, nämä salaukset todeta laittomiksi. Kaikki ne EU-liittymiset, euroon siirtymiset ja tämän päivän päätöksentekomenettelyt on erittäin helppo todeta perustuslain vastaiseksi ja mitättömiksi. Ja sitten kaikesta muussakin toimii tämä systeemi, että ollaan niin kuin tehdään, ei tarvitse salata mitään, jos ei tee mitään niin kuin laittomuuksia tai väärin. Että jo pelkästään tämä, että kaikki eduskunnan, ne jotka sinne menee vierailulle päivän aikaan, niin niidenkin
tiedot täytyy joka ilta hävittää, ettei kukaan vaan saa tietää, ketä siellä käy. Niin tämä, niin kuin, tämä koko valtio ja meille ei mukaan korruptio mihinkään suuntaan. Meidän maa on kumminkin ihan täysin tämmöinen korruptoitunut läävä suorastaan Suomen, tällä hetkellä. Suomi on tätä, semmoinen läävä, että se on yksi maailman korruptoituneista maista, ellei korruptoi. Se on siellä ihan kärkipäässä. Ja kansalaisia kusetetaan, että se, että tämä olisi joku oikeusvaltio, niin se on ihan sama kuin voisi väittää, että Putin on kiva mies tai että Natsi-Saksassa oli laillista toimintaa. Sielläkin oli tämmöisiä kansantuomioistuimia, missä saman tien tuli syyttäjä ja tuomari, sama henkilö, ja sitten se telotettiin saman tien, eikä ollut mitään todistelumahdollisuutta. Että voihan sitä väittää laillisesti. Mäkin voisin väittää, että ottaisi vaikka paska kasaan ja väittää sitä kermavahdoksi, sanoi syö siitä. Ja samaa tehdään nyt suomalaisille, eli meille on tarjoltu paska kasa sillä lailla niin, että sitä kutsutaan elvyttämiseksi, vaikka siinä on elvyttäminen niin kaukana kuin se paskakasa on siitä kermavaahdosta. Eli eihän tässä suomalaisia muuta kuin velkuteta ja elvytetä yhtään mitään. Se on sama kuin hölmöläiset kantoi aikanaan. Ne kantoi toinen porukka, niin kun oli tuvassa muka pimeätä, niin ne kantoi niin kuin toinen porukka sisään säkillä valoa. Toinen kantoi sitten muka pimeyttä ulos sieltä mökistä pihalle. Ja sitten tuli joku uusi hölmöläinen siihen ja sahasi aukon seinään, ja sen jälkeen ne hölmöläiset totesivat, että tehdään vielä isompi aukko, kun se poisti kaikki seinät ja koko talo romahti. Ja tämä on ihan romahduksen partalta EU, ja nyt Suomi yritetään niin kuin saada velkuutettua ennen kuin tämä koko korttitalo romahtaa. Tämä on törkein mahdollinen teko, mitä nämä pässit on tänään tehnyt, ja myöskin laiton. Oliko Heikillä jotain kysyttävää? No, tässä on Jaanalta on tullut niin paljon tekstiä, että tässä on noussut pari kysymystä itsellä. Eli, no, mä nyt mietin tätä, kun täällä on Suomessa on hurskasteltu sitten, että Unkari ja Puola, ne ei niin kuin noudata oikeusvaltioperiaatetta, mikä on niin kuin tässä valossa vähän niin kuin, että vähän pata, tai aika pata kattilaa soimaan, niin onko sulla tullut käsitystä, että mihin, mikä se nyt, mä oon ymmärtänyt näin, että tuolla Puolassa sitten on se, haluaa putsata sitä neuvostoajan vanhoja jäänteitä tuolta oikeuslaitoksesta, ja EU haluaa ja Suomi siinä mukana haluaa suojella sitä, varmaan sitä puolalaista virkamafiaa, mikä siinä on kertonut. Onko sulla kuvaa tuosta Puolan ja Unkarin tilanteesta? No, loistavaa, että otit tämän esiin, koska toi on terävä havainto. Se on niin, että Puolassa ja Unkarissa on parhaiten toimiva oikeusvaltio, eli siellä nämä virkamiehet EU:ssahan dissaa sitä, ja suomalaiset Tytti Tuppurainen ja muut valehtelijat, että Suomi on mukaan malli oikeusvaltio, vaikka tämä on niin kuin täysin haiseva tunkio koko Suomi. Ja oikeuslaitoksen tuomarit, te voitte käydä lukemassa, miten rikollista, eli toimintaa, ne velkuuttaa ihmisiä tahallaan. Viimeksi professori Urpo Kankaan 800 000 eurolla sen takia, kun se on arvostellut virkamiehiä. Eli ne tekee kostoluontoisia, etukäteen päätettyä, järjestettyä häviöitä, toteuttaa prosessipetostoimintaa yhdessä tiettyjen verkostoon kuuluvien asianajan kanssa, mutta Puolassa ja Unkarissa toimii hyvin tämä, että siellä pystyy arvostelemaan tuomioistuimia, mutta tässä EU:ssa ja Suomessa, siellä on jopa näihin valmisteluasiakirjoihin kirjattu, että on kaikkein tärkein periaate on se, että on tämä sokea Reetan periaate, eli pitäisi luottaa sokeasti siihen, että EU-oikeus on laillista tai EU-komission tai unionin päätöksenteko on laillista. Ja Suomessa sama, että estetään, Hesarihan yksi pahimmista, eli se on ihan pohjoiskorealainen tiedotusväline. Eli siinä tahallisesti syötetään ihmisille vaan valikoitua väärää tietoa, ja kaikki nämä oikeusmurhat, mitä tässä maassa tehdään, ne on ihan kauheita. Meillä on Suomessa satoja tuhansia ihmisiä, miltä on viety omaisuus tämän virkamafian toimesta. Meillä on tehdään niin kuin leivotaan talousrikostuomioita mielipiteiden perustelmiin, ei liity mitään näyttöä, eli täydellistä syyttäjän mielivaltaa, tuhotaan hyvin toimivia yrityksiä. Koko tämä pankkikriisin velkuuttaminen perustui tähän virkamielivaltaan, ja että Koivisto, silloinen pettäjäpresidenttimme, piti salaisen kokouksen noiden oikeuslaitoksen ylimpien johtohenkilöiden kanssa, ja siellä etukäteen päätettiin, että pankit voittaa aina ja kansalaiset hävii aina, mikä on täysin niin kuin perustuslain vastaista. Ja sitten meillä ei pysty arvostelemaan virkamiehiä ilman, että joutuu helvetillisen vainon kohteeksi. Ja ei myöskään oikeuslaitos, se ei toimi laillisesti siellä.
kaverit junailee, että niitä päätöksiä ei saa muutettua, koska ne ylin perustuslaki siellä virkamafiassa on kaverin suojelemisen perustuslaki, ja se mainitsemani vahingonkorvauslain 3-5 pykälä, millä ne junailee ylläpitämällä tahallaan vääriä päätöksiä ja estämällä jatkovalitusluvan saamista tahallaan, että niitä täysin rikollisiakaan päätöksiä ei saa se uhri poistettua. Eli ne voi estää valitusoikeuden joka asteessa. Eli mulla on siellä hyviä esimerkkejä, miten törkeällä tavalla tämä oikeuslaitos toimii tällä hetkellä. Se on ihan rikollisjärjestö. Samoin poliisi, se on mukana, se tekee tämä tutkinnantappotoiminta. Eli 43% kansalaisten tekemistä rikosilmoituksista poliisi esti tahallaan esimerkiksi vuonna 2018. Eli meillä on porukka, tämä virkamafia, joka on varastanut meiltä kaikki lait, mitä ylipäätänsä maassa on olemassa. Ja nyt mä tuun siis pitämään tämmöisiä koulutustilaisuuksia kansalaiselle, missä mä opetan jokaisen kansalaisen tunnistamaan kusetuksen ja näkemään, mitä niistä päätöksistä puuttuu, miten niissä valehdellaan. On myös, mä oon kerännyt semmoisen satakohtaisen listan menetelmistä, mitä nämä virkamafiat käyttää. Ne on ihan vakiomenetelmiä. Ja näille pitäisi säätää, se poistaa se vahingonkorvaus, se on 3-5 pykälä, ja kun meillä on se 118 pykälä perustuslaissa, niin nämä kaikki pitäisi pohjamuuttajia myöten tutkia ja laittaa siihen virkavastuuseen, mikä sinne perustuslaki on säädetty. Joo, ja Jaana, tämä oli muuten hyvä juttu, että sä koulutat yleisöä tuossa noissa oikeusasioissa. Mä itse olen, kun mä oon tässä politiikassa ollut mukana, niin se on ollut tullut täällä on erityisesti sellainen tarve ollut sitten, että ymmärretään se, että virkamies ei pääse vedättämään, niin siinä pitää olla sillä kansalaisella niin kuin tietoa noista oikeusasioista. Mutta sitten mä kysyisin, tässä on noussut myös sellainen kysymys, että kun sä mainittit sitten nämä 90-luvun lamayrittäjät, niin voiko sanoa, että mitä sitä joukkoa määrittää, joka siinä niin kuin uhrattiin, että oliko se PK-yrittäjiä vai onko tarkempaa, kun mä oon miettinyt sitä, että kuinka paljon se oli niin kuin tahallista jo sen takia, että haluttiin jopa niin, että onko ehkä suuryritystä markkinoilta, niin halutaan pois kilpailijoita tai jotain vastaavaa. Se oli ihan poliittista toimintaa, eli siinä siirrettiin näiltä PK-yrittäjiltä niin omaisuudet näille pankin roistolle, näille kavereille. Ja hyvin toimivia yrityksiä niin kuin tahallaan ajettiin konkurssiin ja ihmisiä itsemurhiin. Eli siinä on olemassa tämmöinen salainen SSP, siinä kun esimerkiksi Syppiä jaettiin, on olemassa myöskin tämmöinen salainen asiakirja, missä sitten määriteltiin ihan tarkkaan jo siellä salaisessa asiakirjassa, mitkä yritykset voi vapaasti tuhota tahallaan. Että nämä pitäisi kaikki tämä löyhkävä mätäpesäke, tämä kansallinen tragedia avata ja näille ihmisille palauttaa ihmisarvo, mitkä on tällä niin kuin virkamafian rikollisuudella, miltä on viety omaisuus ja valtion pitäisi korvata näille ne kärsimykset ja niiden omaisuuden menetykset. Ja sinne säädettiin ihan tätä virkamafiatoimintaa varten jopa semmoinen erikoislaki, että pankin ei tuolloin tarvinnut esittää edes velkakirjaa, kun se nosti näitä kanteita. Eli jos se sattui katoamaan, ja niitähän sitten rupesi katoamaan. Eli silloin kun tätä velkaa myytiin 5% siitä velkamäärästä ulkomaisille toimijoille ja kuristettiin nämä suomalaiset yrittäjät käytännössä ikuiseen velkavankeen, että osa ei kestänyt sitä ja tappoi itsensä. Niin siinä vaiheessa osahan joutui maksaa myös vaikka tuplasti velkoja sen takia, kun ei kaikilla olisi niin kuin tallessa niitä vanhoja asiakirjoja, pankki kusetti. Eli mulla on esimerkiksi, mä olen esiintynyt 29-vuotiaan tämmöisessä kuningaskuluttajaohjelmassa, mä paljastin lohjalaisen Länsi-Uudenmaan säästöpankin, joka kusetti vanhaa 75-vuotiaista mummoa lähettämällä sille uhkauskirjeen kotiin, että olet taannut veljenpoikasi lainan 300 000 markkaa, josta maksan, niin sulta lähtee kämppä alta ja omaisuus viedään. Ja sitten mä menin selvittämään pankkiin sitä hommaa, niin mä vaadin sen paperin, ei niillä ollut esittää. Ja sitten mä sanoin, että mä laitan petoksesta ne käräjille, niin seuraavana päivänä tuli pikakirje pankista, että on mukaan käynyt tuommoinen kirjoitusvirhe, että lipsahti 300 000 markkaa, kun piti nolla. Eli ne harjoitti pankit ihan säännönmukaista, ihan petostoimintaa, pankinjohtajat oli mukana. Ja siihen aikaan, kun mä tein sitä ohjelmaa, että näihin aina liittyy, kun paljastaa, että vallan väärinkäyttö joutuu aivan 100% varmuudella kunnianloukkausmyllyn kohteeksi. Ja sitä on ollut tässä munkin elämässä vaikka kuinka kauan. Mäkin olen ollut
kun mä otin kantaa myös tähän niin kuin maahanmuuttopolitiikan väärinkäytöksiin, eli että elätetään niin kuin henkilöt, mitkä todellakaan hädänalaisia, pakolaisia, irakilaisia, hyvin menestyviä nuorukaisia, mitkä ei ole niin kuin oikeasti semmoisia, mitä tarkoitetaan siellä hädänalaisuudella, niin jouduin kunnianloukkausuhkausten kohteessa ja toivon ne tutkimaan 2 vuotta salaa jonkun nimettömän ilmiön on perustaa, kun mä julkaisin tämmöisen, että Suomen tyhmin hallitus toteuttaa Suomen islamisaatiota ja miehitystä. Ja se on luettavissa siellä edelleenkin nettisivuilla. Se julkaisi aikanaan Janitskin siellä MV-lehdessä. Ja hyvä puoli siinä on se, että Toiviainen tutki sitä suurennuslasilla. Siellä oli vaikka kuimata syyttäjä, poliisia Lohjalla ja VKSV:ssä, jotka tutki sitä ja totesi, että ne ei löytänyt mitään kiihottamista, vaikka kovin yritettiin mua kiihottajaksi, että mä olisin siinä Janitskin vanavedessä tuomittu. Eli sieltä mä tulin julkistamaan myös sen Toiviaisen päätöksiä, ja siitä kaikki sananvapauden käyttäjät voi vapaasti hyödyntää sitä, miten kannattaa kirjoittaa, jotta ei nämä Toiviaisen porukat pääse iskemään. Sen verran tuossa Toiviaisesta, niin onko Toiviainenkin niin sitten näin, että hänellä on niin kuin tehtävä, että päättääkö hän itse niistä kohteistaan niin kuin nämä kansanedustajat Päivi Räsänen ja Juha Mäenpää? Niin Ei, vaan sehän on Kastan Niinistön agenda. Eli Niinistö on keskisuomalainen sanomalehdessä meidän pettäjäpresidentti, kansalaisten velkuttaja ja kusettaja. Niin se on antanut haastattelun, että se on myös ryhtynyt käyttää tuomiovaltaa Suomessa. Että se ei pelkästään niin kuin velkuta meitä, vaan käyttää myös tuomiovaltaa. Ootas, mulla puhelin. No millä mä nyt saan tuon? Niin, se käyttää myös tuomiovaltaa, eli normaalisti kun ihminen tekee rikoksen, rikoshan on rikoslaissa rangaistavaksi säädetty teko, eli jos ajat jonkun päälle tahallaan kännissä autolla tai hakkaat jonkun tai tapaat jonkun tai varastat jotain, niin kaikki rikokseksi säädetyt teot on siellä rikoslaissa. Niinistö on todennut lehdessä julkisesti, että hän haluaa, että meidän kansalaisia vainotaan, ja tarvitaan lisää esimerkinomaisia kunnianloukkaustuomioita, eli ihan samanlaista mielivaltaa, eli poliittista terroria, kun käytti Natsi-Saksa, Putin käyttää ja Ku Klux Klan käytti, kun ne hirtti mustia nuorukaisia puuhun terrorin toteuttamiseksi. Meillä ei nyt vaan hirtetä ketään puihin, mutta Niinistö toteuttaa tätä pirullista niin kuin agendaa Toiviaisen kanssa, eli kansalaiset halutaan pelotella hiljaisiksi lammaslaamaksi sillä, että tulee tämmöisiä lavastettuja, tekaistuja kunnianloukkaustuomioita, eli usko, raamatun siteeraaminen on rikos, mutta törkeiden petosten toteuttaminen, virkarikoksen ja toteuttaminen ei ole rikos tällä hetkellä. Eli mulla on näyttöä siitä, että LähiTapiola-ryhmässä, tuomaristossa, poliisit, syyttäjälaitoksessa tämä Rappe, ja mä oon julkistanut siis siellä virkamafiasivulla poliisit, mitkä on osallistunut näihin rikollisiin päätöksiin, niin ja siellä on siis mulla kirjallisia petosten tunnustuksia useilta henkilöiltä, niin 2 miljoonan petoksista, niin poliisi estää tahallaan tutkintaa. Kaikki nämä tutkinnantapapäätökset, nämä laittomat, leivotaan niin, että joka ikisen asiasta jotain tietävän todistajan kuuleminen estetään. Ja jos sä vertaat tätä poliisin tutkinnantapporikollisuutta siihen, että esitutkintalain mukaan poliisin tehtävänä on selvittää rikoksia, eikä estää niiden selviämistä. Niin ne tekee tätä tutkinnan tappaa tämän virkamafian eduksi. Eli poliisi on täysillä mukana tällä hetkellä tässä täysin laittomassa toiminnassa, missä virkarikollisuus rehottaa, petosrikollisuus rehottaa, ja niille seuraa edes esitutkinnan päätymistä, mikä ei ole edes ihmisoikeussopimuksen mukaista, että kun meillä on yhdenvertaisuus säädetty ihmisoikeussopimuksessa ja perustuslaissa niin kuin perus- ja ihmisoikeudeksi, niin se on niin kuin kuollut kirjaan tällä hetkellä. Mulla on tullut mieleen se, että onko tässä mitään sitä maantieteellistä, kun sä puhut sitä virkamafiaa, että mulla on tullut ainakin sellainen olo, että toi pääkaupunkiseutu on melkoinen syöväpesäke. Että jos ajattelen poliisit, niin muista niin kuin ruohonjuuritason poliisit Suomessa on musta aika rehellisiä, että se menee sitten jonnekin ylätasolle se poliisin epärehellisyys. Nimenomaan, eli mä käytän tästä poliisitoiminnasta. Meillä on siis nämä, mitä esiintyy näissä poliisit TV-ohjelmissa, missä sitä imakoa nostetaan poliisia, niin nehän onkin ne, mitkä näitä putkaavia päihtyneitä ja selvittää kotiväkivaltaa, ja nämä partiossa
ylinopeuksia mittaavat ja nää, niin nehän on ihan suht rehtiä porukkaa. Että kaikki poliisithan ei ole mukana tässä verkostossa, vaan nimenomaan ne on ylätason poliisit. Eli mä kutsun niitä nimellä kirjoituspöytäpoliisit. Sinne kuuluu myös Aleksi Sulkko, Markku Kukko, sitten Keijo Suuripää, eli poliisilakimies, joka muka hoitaa laillisuusvalvontaa, joka on yhtä kaukana laillisuudesta kuin Tuomas Pöysti, eli se on tuomittu muun muassa lahjuksista, että voi kysyä, että minkä takia laillisuusvalvontaan on valikoitunut lahjuksista tuomittu henkilö, se valehtelee ihan sikana päätöksissään, Kimmo Halme, Petteri Hyytiäinen, ja sitten Jukka Rappe on ihan tämmöinen yksi pahimmista. Sitten mä oon paljastanut siis tässä Aarnio-vyyhdissä, eli siinäkin taustalla ei ole se, että meillä olisi yksi paha poliisi Jari Aarnio, vaan Jari Aarnio teki pahan virheen, että se avasi suunsa ja rupesi kertomaan tästä oikeasta todellisuudesta, eli tästä virkamafiarikollisuudesta, tämä on systeemi. Tämä mun täytyy sanoa, koska mä oon itse miettinyt se, että kun tässä on ollut näitä Anneli Auer-tapauksia ja muita näin, niin mä en enää tiedä sitten, että kun nostetaan, kun itsekin on nostettu niin kuin julkisuuden niin kuin valokeilaan negatiivisessa valossa, että se, että kun meille joku media marssittaa, että tämä on pahis, niin mä en enää luota siihen, että se saattaa olla jopa hyvin. Sitten mä ajattelin myöskin Aarniosta, että onko se sitten jotakin tehnyt jotain hyvää, kun se on päässyt pahikseksi. No se, että Arniol voi olla siis jotain talousjuttuja tai jotain, mitkä ei ole laillisesti hoidettu, en ota niihin kantaa, mutta että se prosessi, minkä takia Arnio joutui tähän myllyyn ja että leivotaan 15 vuoden päästä niin kuin tämmöinen täysin järjetön oikeuskäytännöstä poikkeava murha, tuomio passiivisesta murhasta, niin se johtuu, se on turpatukkoon tuomio, eli se leivottiin kiven sisään sen takia, että se pitäisi turpansa kiinni. Eli, ja sitten kun meillä on tämä valtiovallan kolmijako, niin poliisi ja syyttäjätoimintaa puuhasteli Hesarin toimittaja Susanna Rainbow, joka ei todellakaan saanut vuosisadan juttua, vaan tämä virkamafia leiposi siitä sankari, vaikka se on täys ääliö. Se otti osaa tähän etukäteen päätettyyn Arnion tuomion leipomiseen. Ja jos sä mietit, että on täysin epänormaali, että Hesarin toimittaja pyörii sen niin kuin jonkun Jukka Haaviston ja noiden KRP:n tutkijoiden seassa hoitelemassa niin kuin tutkintaa. Ne on tehnyt kuulusteluja sen Iina Ahosen, eli mikä tunnettiin siis Arnion saarana ja prostituoituna, niin mä oon käynyt häntä haastattelemassa pari kertaa sen Totuus- ja rikoskanavan toimittajan kanssa, eli se kertoi, että näitä epänormaaleja kuulusteluja käytiin Stockmannin kahvilassa silleen, että Rainbow pyöri siellä ja siellä oli sisäministeriön korkealla jakkaralla olevia virkamiehiä, millä oli etukäteen. Ne kävi siellä kahvilassa ensin aivopesämästä Ahosta, että se osaa varmasti vuorosanat oikein. Ja sitten se muka vietiin ekaa kertaa muka sinne sisäministeriöön. Siinä ohitettiin siis toi Paatero, joka olisi pistänyt vastaan, että tämmöistä niin kuin leivottua hommaa ei ryhdytä tekemään. Sitten mä oon julkistanut, Iltalehtihän paljasti aikanaan, että tämä Jukka Haavisto kävi öiseen aikaan tämmöisiä intiimeitä kirjeenvaihtoja sen prostituodun kanssa, jossa oli hei rakkaan ja vähäpukaisia niin kuin tissiliivikuvia lähetettiin yöllä ja rakastan sinua ikuisesti, niin mietin vähän, että tämmöinen henkilö toimi tutkinnanjohtajana, että jos se olisi laillista tutkintaa, niin se vaikka Iina olisi lähettänyt silleen, että hei rakkaani keskiyöllä, niin senhän pitäisi sanoa, että tämä on sopimatonta, että hoidan vain virkaajan puitteissa näitä, mutta se on vastaillut se mukapuolue, että on tutkinnanjohtaja prostituodilla keskellä yötä ja vaikka mihin kelloaikaan tämmöisiä intiimeitä koko ajan, vaikka kuinka paljon niitä viestejä siellä. Että toi pitäisi samalla tavalla todeta, eli aikana oli tämmöinen jippijutun talousrikosjuttu tuolla ja sehän purettiin se tuomio sen takia, että paljastui jälkikäteen, että syyttäjän esimiehellä ja tuomarilla oli seksisuhde keskenään. Ja se ei ole mikään, että urkisi toisten yksityiselämää, vaan se on virkatehtävissä ehdoton, sen pitäisi olla puolueetonta, niin tämmöinen seksisuhde vaarantaa puolueettomuuden viimeisen päälle, jos käydään niin kuin hoitamassa tämmöisiä seksuaaliasioita ja sitten taas mukaan puolueettomasti tuomarointia tai syytetoimintaa. Siinä jippijutussahan
ei, se, että kaikki tuomiot meni siis nurin sillä seksisuhteella, ja siinä ei tarvinnut olla edes suora seksisuhde sen syyttäjän ja sen tuomarin kanssa, vaan se oli syyttäjän esimiehellä, ja katsottiin, että sekin riitti jo siihen, että kaikki meni nurin. Ja nyt me voidaan miettiä, että meillä istuu elinkautistuomiota toi Aarnio tämmöisellä tekaistulla, leivotulla, selvästi niin kuin poikkeavalla murhatuomiolla, mikä on leivottu sille 15 vuoden viiveellä, ja ekaa kertaa Suomen historiassa niin kuin passiivisena, että se ei muka osannut estää tarpeeksi hyvin jotain murhaa, mikä alamaailma on ollut tekemässä, niin syyttäjänä, tai siis syyttäjä Jukka Haavisto toimi tutkinnanjohtajana, viestitteli tämmöisiä niin kuin seksiviestejä pitkin yötä, ja he oteli jotain Stokkan kahvilassa jotain Rainbow-nimisen Hesarin toimittajan kanssa, että toi koko tuomiohan pitäisi laittaa nurin, ottamatta ihan kantaa, mitä Aarnio on tehnyt, mutta että jo noilla prosessivirheillä koko se Aarnion tuomio pitäisi laittaa nurin. Ja mä oon kirjoittanut vankilaan ja pyytänyt vankilan johtajia välittämään Jari Aarniolle että mun viestin, ja samani tiedon mukaan se on myös mennyt perille. Ja Aarni on pitänyt hyvänä niitä mun hyviä mietelmiä, mitä mä oon, ja laillisia niin kuin tulkintoja. Ja sama homma tässä elvytysjutussa, että se mitä mä tänään puhuin tälle, eli tämä mitä mä puhun tänään osoitettu koko Suomen kansalle, eli meidän ei tarvitse alistua tähän paskaan enää päivääkään. Sitten sellainen kysymys tulee vielä mieleen, että kun tämä virkamiesmafia on syntynyt, niin on ihmisesti ollut joskus tilanne, että tällaisten virkamafia ei ollut, niin voiko se jotenkin sitä syntyhistoriaa, että onko tiettyjä ratkaisevia vuosia, tiettyjä ratkaisevia ihmisiä, että milloin mistä tämä on syntynyt, tämä huono tilanne? No Kekkosen aikahan Kekkonen puuttui ja jyrähti aina, jos tuomioistuimen tuomarit rupesivat rikkomaan lakia, että sehän siihen aikaan vielä 70-luvulla oli myöskin, että ei ollut Pöystin kaltaisia haisunäätiä, jotka ei hoida hommia, vaan tekee korruptiopuuhaa, niin kuin Pöysti päätyökseen tekee. Siihen aikaan oli vielä sellaista laillisuusvalvontaa, että tuomarikin saattoi saada virkarikossyytteen ja jotkut virkamiehet. Jos sä katot niin kuin tätä epänormaalia kehitystä, että ei todellakaan ole kysymys siitä, että 80-luvun jälkeen kaikki suomalaiset virkamiehet on liikuttavan laillisia, että ainottakaan rikollista virkamiestä ei löydy yhtään mistään. Korkeintaan tulee joku pikku huomautus, vaikka olisi tapettu potilas niin kuin virkarikoksella, sairaalan lääkäri tappanut sen jollakin tosi pahalla mokalla, niin tulee vain joku huomautus vastaisuuden varalle, että yritä olla tappamatta seuraavia potilaita. Että tämä on täysin perustuslain vastainen tilanne, ja se loppui silloin 80-luvulla, jolloin loppui myös normaali laillisuusvalvonta. Meillä ei ollut 80-luvun jälkeen käytännössä ollenkaan laillisuusvalvontaa, eli tämä, että meillä on säädetty, meillä on samanlainen tilanne kuin entisessä Neuvostoliitossa Stalinin aikaa, että oli säädetty aivan pirun kaunista, niin kuin suorastaan upeaa tekstiä tuonne perustuslakiin, mutta se on niin kuin sanahelinä, että sillä on merkitystä, koska reaalielämä eli omaa elämäänsä, niin kuin meilläkin nyt. Eli meillä ei todellakaan ole mistään niin kuin yhdenvertaisuudesta lain edessä ollut tietoakaan enää 80-luvun jälkeen. Meillä ei tuomarit ole riippumattomia, siellä on ihan psykopaattisia henkilöitä osa niistä, että ne on ihan mielipuolia, ne nauttii siitä ihmisten kärsimyksestä, kun ne velkuttaa tahallaan ihmisiä. Sitten meillä on syyttäjät, jotka nostaa tuon Toiviaisen tapaan, jos tämä Raamatun siteeraamista pitäisi Jeesus kärrätä tänne sitten saman tien, jos Toivianne saa syytteen. Sitten meillä on poliisi, mä oon paljastanut myös semmoisen kultin, missä Juha Ruohonen niminen henkilö esiintyy Jeesuksena. Mulla on autenttisia äänitteitä pitkältä ajalta, missä se uhkaa tappamisella, jos ei anna rahojaan tälle Jeesuksena ja Jumalana esiintyvälle Juha Ruosiselle, hänen perheelleen, vaimolleen, Susanna Ruohoselle ja lapsilleen. Ne kaikki uhrin edunsaajamääräykset vakuutuksessa ja ennen uhrin kuolemaa tehty testamentti 1,5 miljoonaa on tälle Jeesukselle. Ja siellä on mulla oli 29 todistajaa, jotka todisti, että tämä teko Jeesus Ruohonen hakkasi sitä uhriaan, piti sitä, mulla on vuokrasopimus siitä mökistä, minne se eristi sitä vuodeksi, aivopesi, hypnotisoi. Siellä oli kultin tarkat säännöt, missä kerrottiin, että oma ajattelutoiminta on pahin synti maailmassa, jos oma ajattelu ei lähde muuten päästä, niin hakataan. Ja tällä pelillä tämä Ruohonen lypsi tekaistuilla laskutuksilla vähintään 500 000 tuolta 90-luvulta lähtien.
semmoisilla laskutuksilla, mitkä on ihan, mitkä ei ole niin perustu mihinkään. Esit Teknovision nimiselle yritykselle. Siellä on Jeesus, joka määrää, että sinun pitää antaa testamentilla rahat Juha Ruoselle, ja Jumala puhuu, että määrät ihan tarkat jako-osuudet, että Jumala puhuu, että annat näin ja näin paljon rahaa. Siellä on käteissuorituksia suoraan Jumalalta Turun murteella, että annat rahaa, jos et anna, niin joudut ikuiseen kadotukseen. Tämä oli siis tiukasti uskovainen ihminen, niin se antoi rahojaan, ja sitten loppujen lopuksi sitä ruvettiin kiristämään tätä uhria niin, että se ei päässyt irti enää, kun se huomasi, että sitä on kusetettu. Ja mä oon puolustanut siis tätä uhrin omaisia tässä testamenttiriidassa, ja sekin teko Jeesus pyöritti, se lähetti kymmenille ihmisille ympäri Suomea törkeitä kunnianloukkausviestintää kirjallisesti, missä väitettiin, että mä oon Mielisaaressa valellakin mies, ja mulla on mun tutkintotodistukset tuolla Virkamafia-sivulla, mä oon siis valmistunut huippuarvosanoilla ennätysajassa, mä sain jopa semmoisen yliopistostipendin, sen takia mä sain siis kaikki parhaat arvosanat, kun siellä oli tyydyttävät, hyvät ja erinomaiset tiedot. Mä olin siellä erinomaisissa tiedoissa, valmistuin vielä alle 2 vuodessa. Sitten mä olin EU-ssakin ollut lainsäädäntötehtävissä ja laillisuusvalvona pääjohtajasta seuraava lähitapilas 30 vuotta lähestulkoon ennen eläköitymistä. Ja sitten mä en ole päivääkään ollut Mielisaaressa. Sitten meillä on poliisi, joka suojelee tätäkin teko Jeesusta, eli Sulkko ja Kukko nimiset poliisit Lounais-Suomen poliisissa, missä totesi, että prosessipetostoiminta on sallittua Juha Ruoselle ja asianajaja Timo Havialle, ja että näe, että mua väitetään Mielisaareksi ja valelakimeksi, vaikka se on törkeä kunnianloukkaus ja kirjallisesti vielä esitetty kymmeniin eri osoitteisiin, niin se on tuommoinen haitaton rikos. Että kun rikoslaissa ei ole haitattomia rikoksia, sinne säädetään vielä, rikos on aina haitallinen, niin ne säätää siis ihan mitä tahansa hevonpaskaa nämä poliisit valehtelmalla päätöksissään estääkseen tiettyjen tyyppien törkeiden rikosten tutkinta. Eli ne estää, sitten ne julisti salaiseksi sen rikoksen motiivin, eli tämä teko Jeesus rupesi myllyttämään niitä kunnianloukkauksia sen takia, kun niillä on 1,5 miljoonan rikoshyötyintressi. Ne yrittää sillä prosessipitoistoiminnalla saada tällä hetkellä 1,5 miljoonaa sen kuolleen uhrinsa omaisuutta sille, että se on aivopesty. Ja nyt kun mä sitten ruhduin tulpaksi sen rahastuksen väliin, mä joudun tämän kunnianloukkausmasinoinnin kohteeksi, ja poliisi suojelee niitä silleen, että se julisti salaiseksi sen syyn, eli sen, että ne haluavat 1,5 miljoonaa. Ja se tieto on julkiseksi säädetyn oikeudenkäynnin julkista tietoa. Eli poliisi ylittää harkintavaltaan säätämällä salaiseksi julkisia tietoja. Eli näin tämä homma toimii aina. Eli ne voi valehdella aivan mitä hevonkukkoa tahansa. Ja sitten se seuraava tämän poliisin esimies, niin kuin tässäkin tapauksessa Jukka Rappe, vaan toteaa ylimielisellä, että en ole havainnut mitään laillista, mutta että sen havainto ei perustu mihinkään. Sen pitäisi ottaa kantaa normeihin, mitkä mä oon esittänyt, että tässä normissa sanotaan näin ja näin ja näin. Niin se ei perustele ollenkaan, että minkä takia Kukko ja Sulkko voisikin tulkita ihan päinvastoin. Eikä se perustu se tulkitseminen, silloin se on sitä mielivaltaa ja myös virkarikollista toimintaa, josta tämä verkosto huolehtii, että ne ei joudu kuitenkaan virkarikosvastuuseen. Niiden koulutus joutuu ihan lusimaan. Nyt on käynyt valitettavasti sillain, että meidän Yle Veroilla maksama lähetysaika on umpeutunut ja nyt joudutaan lopettelemaan tältä illalta. Jaanalla olisi varmasti ollut meille vielä kerrottavaa ja voidaan joku toinen ilta vaikka jatkaa, mutta nyt tältä tiistalta meidän täytyy nyt lopetella, koska ei olla maksettu enempää Yle Veroa tänne päivään. Joten eli 2 minuuttia vielä aikaa, ei ole mitään enää vai? Loppuksi ihan totaalisesti? Ei, kun meillä on tunnin lähetysaika, meillä on normaalisti. Okei, niin mä ajattelin, että tunti, me ollaan niin innokkaita puhujia, mutta, no, mutta jatketaan seuraavaksi. Mä tuun seuraavaksi puhumaan vielä tästä äänestystuloksen manipuloinnista, eli siihenkin on lainkohta, eli se on myöskin ollut laitonta se, miten ihmisille laitettiin äänestämään väärillä tiedoilla. Näin tehdään, ja ei muuta kuin hyvää illanjatkoa kaikille, ja kiitoksia Jaana, että tulit paikalle, ja kiitos Heikki, että olet paikalla. Ei muuta kuin ensi viikkoon. Se on moi. Moi.